ryttise. Ei sitä pääse minkään. 02. Ei tiedä vieläkään mistään mitään. Ei. 02. Panikki. Perinteinen uneton ilme juuri ennen genren löytämistä. Jos sitä edes löytyy. Jos. Täytyy katsoa meidän toi symboli. Löytyy joukkojen symboli, niin sitten me tiedetään ken. Mikä on meidän symboli? No, se on kanssa arvattu ihan 2 minuuttia sitten. Jaha. Löytää vaan ne symbolit, niin sitten tietää meidän ken. Tää on aina joka vuosi, niitä ei koskaan löydä. Mä katson noista sähköpostista. Mitä tapahtuu? What? Se crashas vaan. Älkää ikääntykö. Se crash. Sitä ei vaan ole. Verttipiksojen alle. Meso. Keinotodellisuuselokuva. Keinotodellisuus. Oi kakka! Keinotodellisuus. Oi kakka, keinotodellisuus. No niin käy. Voiko se koskaan olla valmista? Nyt sieltä tulee. En tiedä. Pitäisköhän? En tiedä. Näyttää. Nyt kiitos. Se on vielä kuppasemman näköistä kuin mä arvelin se on. Se menee vielä uudelle kierrokselle kyllä. Mistä 5 minuuttia? Jamie Oliver kyllä nyt approvais. Ajan teemme friteerattua friteerausta. There's too much flavor in this one. Oh shit. No mä haluan kyllä tietää sitten miltä toi maistaa. Mä haluan kyllä maistaa yhden ihan vaan ton niinku... Vehti paista. Järkevää. Ei se ole mitään muuta järkevää. No en tiedä, mut kamera käy. Lattialla ja se tulee aina olemaan lattialla. No niin. Voi. Se on vähän niinku lattia, onhan lattiakin lattia. Niin. Tossa on nyt sitä kahvia, mistä kohta tulee sitä pahuksen juomaa. Niin. No mä en juo. Eikäläinen. 5 varmaankin. Niin. Kaikki muut paitsi säis. Topi on aina kuka ei juo. Pistetään tästä kaavia teille. Kuuluuks toikin siihen nyt? Totta kai, tää on kevätsyöpä. Jaa niin. Totta kai, mitä sä Siis mä luulin, että siihen tulee pelkästään mutta ei se nyt mitään. Kyllähän bonuselementti on aina bonusta. Kaksi kevätsyöpän vierailevalla tähteenä alueen meidän. Kyllä. Mä sanon, että se on nyt 12 lassissa tappella. Kokeillaan ensin au natural ja sitten vasta. Mutta juttu on, naona kallita laseja. Joo. Joo, ei tiedä. Me oksennetaan vaan niin. Änkyräkännissä ollaan. Änkyräkännissä. Suositaan. Ai että maistuis paremmalle. Nimenomaan. Ei sen pidä Mutta teknisistä syistä johtuen toi pätkä tosta Bauerista joudutaan leikkaamaan pois. For obvious reasons. Mitä? Toi kaikki tosta. Niin just sitä ennen. No onko sillä mitään väliä? On sillä mulle. Eikö sä halua tietää? Ei sillä, mutta tää nyt kuitenkin joku muukin kattoo. Lähinnä vaan sillä, että niin kun... Voi hiivat. Mulla tulee vaan... No joo, en mä tiedä. Nyt vilkkuu bat. Ja? Bat vilkkuu. Niin. No tossa on tommonen. Niin on. Tässä menee vähän aikaa, koska noiden pitää antaa hautua tuolla. Sä kuvaat vähän latua. Jumalauta. Mitä helvettiä mä tällä teen? No, ota tohon. Joo, tää alkaa olla nyt niin korni, että tästä kyllä pitää pistää kohta kuvia tonne Slottikisa hiivahti. Niin siis tosiaan elokuvahan on niin sanotusti edittiavainen valmis. Kello on tällä hetkellä Kello on kello. 23. Ja joo, tässä on tosiaan tämmönen shottikisa, eli jokaiselle pistetään
kaalia, kahvia, Coca-Colaa, ilmeisesti aloe veraa ja Aloe vera mahdollisesti tulee vasta jotain kierroksella aivan 2. muuta vielä sekaan. Lisätään aina ainesosa. Tästä tulee ihan saatana hyvä. Vai tulee vaan. Onko pakko osallistua? On. Jumalauta. Mun viimeiset Pepsi Maxit menee. Eiks meillä toisiaan oo sitä kokista? No vittua sit. No ei sitä kokista nyt oo, kun et tää ostanut. Missä kuvat tää mahtuu sopivasti tonne ja sitten saadaan meidän hauelle laittaa. Täällä tapahtuu jotain tosi häyskiä. Voinko mä liikkua niinku vapaasti? Joo, se heti kun mä oon kytkenyt nää hauelle. Pelottaa. Paljonko täällä on kuvattuna? En mä tiedä, jotain pari tuntia. Patteria vilkuttaa. Se on puhtaa. Möykkypallo oli suomennettu. Okei. Ja leuvot on oikein päin. Kai ne on oikein. No näyttäis olevan. Joo, plussa on plussa. Mulla ei oo omia pikanäppejä. No, kytketty. Sulla on melko vapaa liikkuvuus. Melko vapaa. Mä kysyin onko vapaa. No Nyt siis ei sä oo. voit liikkua tässä keittiön alueella ihan ok. Sä varmaan huomaat sitä, kun toi Mistäs tää fokuksen saa niinku? Minkä fokuksen? Siis zoomi on tässä, näin, fokus on tässä, se on autofokuksella, voidaan laittaa ei-autofokuksella. Mä ajattelin vaan lähinnä, että toi autofokus tuntuu jotenkin niin saatana hitaalta. Ton touri. No niin se on, mutta se on kerrankin smooth, että se ei oo semmoinen fokuksen. Tai sitten me pistetään vaan autofokus. Laitetaan autofokus. Musta tuntuu, että mä en kyllä Mä luovuta pistin ekan jo. shotin jälkeen. Mutta tää on jotenkin heikko autofokus. Siis best it can do is really sumea. kato, tää on paras mitä tää pystyy tekemään. No se ilmeisesti, ei se varmaan riitä toi tarkennus noin lähellä. Aika noloa. Ei vaan voi mitään. Me kauas sit zoomaat lähemmäs. Yes! Vedettekö zoomia vaan? Kyllä. Näin se hoidetaan. Ei se löydä vieläkään. Noin. Se on sitten liian lähellä. Ei voi mitään. Aletaanko jakaa näitä shotteja? No, mä en tiedä. Aika eppinen muodostelma. Noin. Ei Juodaan tää kaikki niin yhtä paha aikaa. voi olla. Toi, mä en juo. Sebastian. Haisee. Paska. Tuoksuu hyvältä. Se No pitää sen kaikki kerralla täällä. alas. Siinä on kokista, kahvia ja kaalia. Ai niin. Toi on sitten mulle. Ruista kahvia kaalia. Entäs alue? Se tulee kierroksella 2. Voi vittu. Mitä? Mulla on aikaa semmosia. Noin. Tässä on tätä ois. Okei. N, No vittu. Pohjanmaan kautta. Y, T, nyt. On kyllä paskaa. Tiipatti tää moskautuu. No kaali jäi sinne jumi. Ei tässä mitään. Onko kaali pakko juoda? Se pitää syödä, ei sitä voi juoda. Ei tää nyt ollut niin paha. Se on aika paha. Tyhjä on. Joo. Näin. Ketkä jatkaa? Mä voisin jatkaa. Mä voin ottaa vielä seuraavan. Helposti. Ei tässä mun mielestä tää oli niinku... Kahvi ei mulle riitä. Me joudutaan improvisoimaan. No se aika vahva kahvi on. Okei, mikä näistä oli mulla? Muista toi kahvi oli yllättävän sopivaa. Silleen niinku... Ai kato. Sulle tää Ei. shottikierros. Ai sä menet seuraavaan. Mitäs Okei. täällä tapahtuu? Mä taidan nimittäin luovuttaa, musta tuntuu nyt siltä. Mitä? Hää? Nyt joo. Siis Koska mä tiedän, että me ollaan täällä halvattu iltaan asti, tiedätkö? Paras luovuttaa tässä vaiheessa. Eli mitäs nyt? Kahvia, kolaa, kaalia ja aloe veraa. Aloe vera. Musta tuntuu nimittäin, että aloe vera vaan parantaa tätä. Niin mustakin. Ainakin ne sattumat. Säännöstellään kahvia. Voi kylmiä väreitä. Mistä? Mä oikein tiedä. Siis mun Ai. mielestä toi oli niinkun... Oli yllättävän pahaa.
Eikä tossa ollut edes mitään niinkun... Hei, sä täytit nyt ittees kyllä. Mitä? Täytit nyt itteelleskin. Näköjään. Muten sulle. Niin. Sut niskattiin nyt pois. Voi vittu. Koska tuomari unohti täyttää sulle lasi. Tää on tätä byrokratiaa. Tuomari vahingossa laittoi itteensä mukaan peliin. Nyt sun on pakko olla vielä mukana tää. Ei. No selvä, nyt se on sitten katkeraa loppuun asti. Ai joo. Ja siitä tulee hyvin katkera, kautta kitkerä, Kieltämättä. kautta syöpäinen. Minkä takia mä muuten kuvaan tätä sun juttuas? No, koska mä vedän kohta tosta lisää shotteja. No mä vedin sen shotin kanssa kun mä kuvasin. No joo, no mä voin ottaa Paljon skaalia seuraava, on? jos sulla No, se riittää jo hei. No ei mua muuta, mutta kun musta jotenkin tuntuu turhalta kuulla tätä. On muutenkin niin kornia, kun mä voin raastaa tätä. Sitä paitsi mua lievästi peluttaa tämmönen hauelle, joka tipahtaa tuolta mun niskaa ja sit se on niinku kertalaakin. Niin 12 voltilla kuolenpas tähän. Saatko 12 voltilla itse hengen? No sä oot aika taitava nyt. Niin. Siis ainut mihin 12 voltilla voi kuolla, niin on vitsi valokaare. Keskushermostoon jos se osuu, niin kyllä mä väitän, että se jotain tekee. No, mä otan tän laturin pois sun hukusta. Se voisi olla hyvä. Mä voin huono kun mulla ei oo hukkua, niin... No, kai mä sitten pidän tätä vaan kädessä. Mä pystykö oikein johtaa noita shotteja tässä samalla? No, pystyhän tästä. Pysty siinä. Niin. Maan kautta vaan ja kertalaakista kuikkuu ja Niin. sitten itketään äitiä. Sit se helpottaa. Toivottavasti näin. Mut hei, tää on terveellistä. Mä en tiedä, meininki on kova. Ainoa mikä tässä on, niin terveellistä on toi kaali. Aloe verakin menee rajoille. Mitä onko alueen verran lisätty jo? Ei oo vielä. Nyt No mennään. niin, lisätään se. Spesiaalainesosa. Ei sekoittaa tietenkin. Ei sitä voi sekoittaa. Sekoitettu ja. Shake and not stirred. No tää ei aukee nyt. James Bond shotti sieltä. Mut sehän on ravistettuna, ei sekoitettuna. Niin, mä just ravistin tän eikä sekoittaa. Tässä himmutin musiikkia tää nyt sitten oli. Tää on vieläkin sitä touhuota, mitä eilenkin soi. Töhö. Töhö. Just siitä. Just siitä. Töhö. Oh boy. Oh boy. Syövän määrä 110%. Oh. Pyry! Tuus nyt tänne! Aika paskaa kyllä. Pyry lähti on rivalin. Heti huomaa, että nyt on haju kunnossa. Kumpi näistä nyt oli muu? Tai se nyt etäisi jotenkin jotain purukumilta tai jotain. Se aloe vera tuo sen kaikkea kyllä. Älä haistele sitä, älä mieti sitä, se vaan kumota mahdollisimman äkkiä kurkusta. En mä tiedä, se haisee paremmaksi sen maistuu. Mä en Siinä tiedä. haisee kyllä aika vahvasti kahvi, että... Joo. Pruu. Missä se pyry nyt on? Kumpi näistä oli? Mainittakoon Kumpi tässä näistä oli vaiheessa sun? tosta kakusta vielä. vai tää? Ihan sama. Mainittakoon tässä vaiheessa tosta kakusta, että mä olen sekä laktoosi-intolerantikko että keliaakikko. Keliaakikko, onnittelut. Lievä. Ei silleen, että en mä nyt rupee kuolemaan niinku vähästä vehnästä, mutta jos mä muutamana päivänä putkeen vehnä, tai siis jauhopitosta kamaa, niin sit se rupeaa vaikuttaa. No. Et nyt zoomaa siihen, mut... Olisiko seuraava aineessa muuten sweet chili? Mä... Mikä vitus viitsi? Se vaan parantais tätä. Tai vedetäänkö sillä, että kuka pystyy syömään eniten sweet-chili-kastiketta kerrallaan? Ei. Sulla on liikaa harjoitusta. Pitää olla neutraali maaperä. Noin. No, eiköhän mennä. Pohjanmaan kautta. Meni vaan parempaan suuntaan. Hyi vittu toi kahvi tulee paskanista. Ei mainittavaa makueroa. Maistuu ihan yhtä pahalle. Tai ihan yhtä hyvälle. Se alue on kyllä paras sitä.
Mä en tiedä. Aloe vera peitti osan siitä oksettavuudesta, mutta sen jälkimaku on pahempi. Se oli kyllä ihan No nyt kun heitetään sveppesi, niin saadaan jälkimaku. Toi on kyllä... Ai. Noniin, mitä sitten? Noniin. Ai. Kilpailu. Toi kyllä raiskaa makuhermot aika hyvin. Siis mulla on ihan kamala olo jo muutenkin ton laktoosintoleranssin takia. No niin, seuraava ainesosa maito. Ei. Niin no joo, sä... sipulisilli mitään? Onko tää lientää? Onko tää lientää vaan se sipulisilli? Mä joudun Mä oon vaan sitä mieltä, että mä en nyt avata kumminkaan sitä purkkia sen takia, että mä oon taas sieltä liian. Ois tässä hillosipuleita kans? Pistetäänkö semmonen siellä? Mitä sipuleita? Luulen, ettei me ehkä lisätä Joo, useita osioita. Hillosipuli on semmonen sipuli, joka on hilloinen. Se on semmonen valkoinen, joka tirskattaa. Voi. Loppuko meillä nyt jo ideat? Mä en tiedä. Vaikuttaa heikolta. Meidän piti oksentaa tässä välissä. Niin Ai jaa, no niin, Sebastian oksena. ei kun se häviää joka oksentaa. Mä haluan häviä. Oksena Sebastian. I am autocorrect. Badgers must hide minds. No, ilmeisesti meidän shottikisa jäi tähän. No niin, me kaikki voi. Erinomaista toimintaa jälleen kerran. Siinä. Ei filmata! Täällä kaikki kuvaukset loppu jo, ei filmata! Rajoitat sananvapautta!